Digiliike on antanut mulle virteyttä ja innostusta liikuntaan, koska olen aloittanut vasta tämän vuoden alusta, että tulen jatkamaan ensi vuonnakin. No niin, minä olen tykännyt tästä, mä olen vasta aloittaja. Aikaisemmin olen käynyt puittisalilla, mutta se oli vähän tylsää, niin tässä kuluu aika paremmin ja on monipuolisempaa. Sitten tulee tehtyä nuo venystelut, punttisalilla jää hirveästi tekemään.